Hei taas, rakkaat ystävät, ja tervetuloa uusimman keskiympyrän pariin. Jälleen on tullut se aika, kun otetaan keskiympyrän Veikkausliigan kuukausi katsaus yhdessä Timi Lahden kanssa. Ja tämä on itse asiassa viimeinen kuukausi katsaus tälle kaudelle. Ei ole tätä kautta kuin se yksi kuukausi enää jäljellä, ja kauden jälkeen sitten paketoidaan hommaa yhdessä Velja Engströmin kanssa. Hänen kanssaan tehtiin silloin aikoinaan Veikkausliigan ennakkokin, ja tehdään myöskin paketointi sitten marraskuun puolella, mutta kuukausikatsausta vielä tänään vahvasti aiheena Veikkausliigan mestaruustaistelu ja tietysti myöskin putoamistaistelu, kaksi isoa teemaa. Paljon muutakin, puhutaan tuomaroinnista tänään, puhutaan myöskin sarjajärjestelmästä jonkin verran, joten mielenkiintoista asiaa on luvassa, ei muuta kuin tervetuloa linjoille ja otetaanhan myöskin Timi Lahti mukaan. Morjesta, morjesta. Morjesta, morjesta. Mitä kuuluu? No ei mitään, oikein hyvää. Hienoja kelejä ollut näin syksystä ja hieno nähdä, kun Veikkausliiga viimein tuossa huipentuu ja muut sarjat ja huuhkajat on ensi viikolla tulessa, niin paljon tapahtuu lyhyen ajan sisään, niin hienoa aikaa jalkapallon ihmiselle. Kyllä, ehdottomasti. Jotenkin tämä syksy on niin kuin aina semmoinen, että vaikka pieni haikeus tulee siitä, että kaudet lähenee loppuaan, tässä ei ole montaa kierrosta enää jäljellä, ja tietysti illat pimenee ja näin, mutta kyllä siinä on myöskin se oma tunnelmansa nimenomaan siinä, että illat pimenee, ja sitten kun mennään syksyyn kohti, niin tiedetään, että sieltä tulee ne isot pelit, ratkaisupelit, niin onhan tämä siinä mielessä tosi siistiä aikaa. On, ja ainakin itse pelaajana niin tykkäsin iltavalaistuspeleistä ylivoimasta eniten, että ne tuo kyllä semmoisen niin kuin fiiliksen, kansainvälisen fiiliksen, ja se on, mun mielestä ne oli kaikista kivoimpia. Ja totta kai se paine, että se kuuluu tuohon ammattiin, että jos sitä painetta ei kestä, niin sitten on väärässä paikassa. Vaikka putiksessa on sellainen hienous, että se 3 pistettä on ihan yhtä tärkeä, voitit se huhtikuussa vai sitten periaatteessa lokakuussa, mutta sitten tavallaan kun niitä ottelupalloja ei ole enää sen jälkeen, niin kyllä ne on hienoja pelejä pelata. On, ehdottomasti. Ennen kuin mennään menneiden tapahtumien kimppuun ja totta kai spekuloidaan myöskin tässä kohtaa vähän tulevaa, niin muistan kun viimeksi juteltiin, niin sulla oli takareiden kanssa pikku ongelmaa ja tässä oli vähän huolta siitä, että miten toi futsalkausi lähtee tästä käyntiin, mikä on tilanne? Takareisi on nyt ihan tikissä ja mies on tikissä, että viime vuonna kun hyppäsin futsalliigaan, niin taisi olla 2 joukkuereeni alla, niin nyt taitaa olla sitä 6-5 kappaletta täysiä päässyt vetämään, mutta kyllä se varmaan jeesaa aika paljon tuo kokemus viime vuodelta. Ja ei mitään, lauantaina kausi alkaa, niin siitä se taas lähtee. Sanois nyt vielä, koska mun mielestä silloin kuukausi sitten ei ollut edes selvyyttä, että mitä seuraa edustat, mutta missä, mikä paita nähdään päällä tällä kaudella? No joo, nyt se ei ole enää salaisuus, että niin pääsi käymään, että joukkue vaihtui kädystä, että liikunnan riemu on sitten se ensi kauden joukkue. No niin, sieltä pääsee sitten seuraamaan nuoren varsan otteita liikunnan riemun riveissä futsalkaudella, mutta mennäänkö? Kyllä, täytyy ottaa vielä tuohon semmoinen, että viime vuonna oli ainakin listoilla vuoden tulokas äänestyksessä. en tiedä, kuinka relevantti se on ja pitäisikö siihen jotain ikärajaa laittaa. Ja ainakin futiksen puolellahan meillä kohta tulee myös se vuoden tulokas äänestys Veikkausliigassa, niin siinä on 9 ottelua. Mutta käsittääkseni futsalissa ei ole ja kerkisi 7 peliä pelaamaan, niin voin olla ehkä taas ehdokkaana vuoden tulokkaassa. Ja ensi vuonna periaatteessa pystyisi osallistumaan ikämiehinkin, niin ehkä vähän mielenkiintoinen tilanne. Mutta Kyllä, mutta tässä kohtaa pitää itse asiassa sanoa, Gnistanissa viime ottelussa Toni Takamäki teki debyyttinsä, Veikkausliiga-debyyttinsä. Hänellä taitaa olla 32 vuotta ikää, että tavallaan nämä on, niin kuin, nämähän on hienoja tarinoita, että pitkä on, ura, niin jossain vaiheessa kuitenkin vielä tulee se kruunu, että pääsee debytoimaan pääsarjassa. Kyllä, onnittelut Tonille ja olihan se Tero Taipalekin, vaikka kuinka vanha kuin omaa joukkueessa sillä aikaa näin debytoi, niin nämä on ihan kyllä hauskoja tarinoistahan näitä syntyy. Kyllä, ehdottomasti. Hei, ruvetaan käymään tapahtumia läpi tässä. Nyt katsotaan tietysti muutamien viikkojen taakse. Tässä syyskuussakin oli maajoukkuetauko, niin montaa kierrosta ei pelattu, mutta joka tapauksessa on kuitenkin pelattu ja jatkosarjat on käyneet kuumana tässä ja asetelmat on vähän vaihdellut ja nyt on enää 2 kierrosta jäljellä. Saat itse asiassa päättää, että lähdetäänkö
tuolta tota, haastajasarjan ja putoamiskamppailun kautta vai mennäänkö suoraan tuohon tota, mestaruustaistoon? No lähdetäänkö me sieltä haastajasarjasta? Sille on tehty tähänkin asti, niin miten sitä hyvää kaavaa muuttamaan? Lähdetään siitä. Tosiaan kaksi kierrosta jäljellä ja edelleen EIF on siellä sarja jumpuna, niin kuin ollaan tässä tämä sama asia taidettu todeta aika lailla joka kuukausi. Mutta joukkue siellä tosiaan on, ja nyt edellisellä kierroksella tuli vielä se iso tappio IFK:lle sen ottelun voittamalla, niin olisi sysännyt aika isot paineet IFK Mariehamnille, mutta sitten loppupeleissä se voittohan IFK:sta ei ollut kauhean lähellä. Toki sitä edesautto tietenkin se, että Eifin gaanalaiskeskenttä pelaaja ovuu sulle ensi punaisella kortilla pihalle tai kahdella keltaisella pihalle, että tota, et sitäkin kautta IFK oli parempi, mutta oli kyllä muutenkin, Eifillä oli muistaakseni yhtä ainutta laukausta kohti maaliin siinä ottelussa, että hankala voittaa pelejä. Mutta mä haluan vielä tästä niinku alustuksena sanoa sen, että kun me nyt ollaan niinku Eifiä koko kausi niinku, oltu laittamassa luiskaan ja liputtamassa ulos, niin edelleen, kun on kaksi ottelukierrosta jäljellä, niin EIF taistelee sarja paikastaan, ja sitten kun katsoo noita pelejä, niin se on edelleenkin ihan mahdollista, että ne hilaa itsensä tosta kuiville, niin mun mielestä siinä mielessä täytyy kyllä antaa propsit myöskin Tammisaaren suuntaan. Joo, ehdottomasti, niin kuin vaikka ainahan, jos kysytään, että kuka putoaa, niin joku siihen pitää sitten vastata. Mutta mun mielestä on niin kuin hyvä huomio, että varmaan ennen kauden alkua moni ajatteli, että EIF tulee niin kuin olemaan aivan heittopussi tässä sarjassa, niin toi pistemäärä, mitä heillä tällä hetkellä on, niin se on ihan kunnioitettava pistemäärä, että on sitä niin kuin tiputtu paljon huonommillakin pistemäärillä, että vaikka se tippuminen tulisi, ja kyllähän nyt kaikki niin kuin realistisesti tietää, että se on aivan kiven alla tällä hetkellä se säilyminen, ja elämänlanka on tosi ohut. Mutta varmasti siellä niin kuin organisaatio on saanut uutta kenttää, uutta katsomoa, pelaajat on antanut kaikkensa. Ja ainakin itse sä ajattelee aina silleen pelaajana, että jos niin kuin pelin kauden jälkeen sä pystyt pelin edessä katsoa itsesi ja sanoa, että hei, mä annoin kaikkeni, niin mä otin kaikki tästä kropasta irti, mitä lähti. Ja jos vastustajat on parempia ja sä oot viimeinen, jonkun on aina oltava se viimeinen, niin aika pystyssä päin. Mä uskallan väittää, että pelaajat voi siellä Tammisaaressa kulkea ja ei tule kukaan haukkuun, eiköhän se niin kuin ole ihan ok suoritus. Joo, kyllä, ja en muista, puhuttiinko me jo viimeksi, mutta tota, nyt voi ainakin sanoa, että kyllä niin kuin Christian Sundin tulo on selvästi jotenkin niin kuin, tai EIF on ryhdistäytynyt myöskin sen myötä tavallaan, että se peli on näyttänyt paremmalta ja jotenkin niin kuin selkeämmältä mun mielestä. Ja oli ehkä vähän semmoinen fiilis, että kun valmentajavaihdos tehtiin, että se oli ehkä jo turhaa niin kuin tässä vaiheessa, mutta ehkä nyt jo voidaan sanoa, että ei se nyt sinänsä turhaa ollut, ja tietysti jos ajatellaan Sundin tilannetta, niin eihän hänellä ei ole mitään muuta kuin voitettavaa niin kuin aina tässä tilanteessa, että jos vaihdetaan valmentaja ja otetaan se valmentaja niin sanotusti pelastamaan joukkue siltä putoamiselta, niin hänellä ei ole mitään muuta kuin voitettavaa, ja periaatteessa jo nyt voi melkein sanoa, että vaikka EIF ei säilyttäisikään veikkausliigapaikkaa ensi kaudelle, niin tästä kuitenkin ehkä tulee jonkinlainen plusmerkki sinne Sundin CVC:n, kun katsotaan, että mitä hän on saanut siellä aikaa, vai miten sä näet ton? No mä veikkaan, että tässä vähän katsottiin jo tulevaisuuteen, eli kävi miten kävi, niin mä veikkaan, että Christian Sund on EIFin päävalmentaja ensi kaudella. Se on mun haju tästä, ja plussaa tai miinusta, niin jos nyt EIF häviää tästä kaksi seuraavaa peliä, niin en mä tiedä sitten, että onko se kuinka plusmerkki, niin kuitenkaan, kun aletaan katsoa pistekeskiarvoa kylmästi ja tälleen. Mutta mä uskon ja toivon, että Veikkausliigassakin välillä se joukkueen rakentaminen on aika lyhytnäköistä, niin tässä olisi tämmöinen niin kuin selkeä ajatus taustalla, ja Sundi pystyy sitten käymään nyt jo vähän niitä pelaajia läpi, ketä hän haluaisi ehkä pitää ensi kaudella, tuli se putoaminen tai ei, ja tulisi vähän sitä jatkuvuutta, koska tämä hissiseurana oleminen, jos katsoo vaikka TPS, minkälaista oli ja minkälainen heidän nykytilanne on, niin se ei ole missään nimessä niin kuin ideaalitilanne, niin olisi tärkeää, että seura pystyy vähän rakentamaan sitä tulevaisuutta välttämättä tai välittämättä siitä, mikä se sarjataso on. Joo, ja mun mielestä just niin kuin jatkuvuus tässä kohtaa sanana on aika niin kuin siis todella tärkeä, jos mietitään, että minkälaisia panostuksia Tammisaaressa on nyt tehty. Kaupunki on tukenut vahvasti EIFiä, ja tiedetään myöskin, että siellä niin kuin liikaa rahaa on, ja EIFkin on tullut ulos nyt sillä tavalla tässä kauden mittaan, että ollaan niin kuin
taloudellisissa vaikeuksissa, mutta kuitenkin niin kuin seuran kannalta pitää toivoa, että se jatkuvuus nimenomaan, se näkyisi siinä toiminnassa sekä joukkueessa, että myöskin siinä seurassa, että sitä seuraa pystyttäisiin kehittämään, ettei tämä jää vaan tämmöiseksi niin kuin yhden kauden, niin kuin, en haluaisi ehkä käyttää sanaa turha, mutta jotenkin semmoinen, niin kuin, että satsataan kuitenkin aika paljon myöskin niin kuin kuntalaisten rahoja tohon, ja sitten se jää vaan tämmöiseksi niin kuin yhden kauden rypistelyksi. Mä toivon, että täällä on niin kuin kauaskantoisemmat seuraukset myöskin niin kuin positiivisessa mielessä. Joo, ja kyllähän tässä on se hyvä, että Veikkausliiga on nykyään tiukkana näiden olosuhteiden kanssa, että vaikka EFI ei tuosta nousiskaan heti takaisin, niin se on kuitenkin parantanut heillä olosuhteita. Siellä on parempi kenttä myös junnuille harjoitella edustukselle, että ei se ikinä niin kuin kuitenkaan turhaa ole, että ne olosuhteet laitetaan kuntoon, vaikka se edustus ei sieltä heti nousiskaan takaisin. Ja sitten jos katsotaan nyt että mikä on EIFin otteluohjelma seuraavat kaksi peliä, heillä on yksi kotipeli, yksi vieraspeli, ja se, niin kuin mä sanoin tuohon alkuun jo, niin mä en ihan mahdottomana näe sitä, että EIF voi säilyttää paikkansa, tai ehkä enemmänkin sitä, että se taistelu venyisi sinne viimeiselle kierrokselle asti. Jopa ehkä vähän toivon sitä, vaikka mä tiedän, että nämä seurat, niin kuin jos ajatellaan niin kuin EIF ja varsinkin niin kuin Lahti, niin he todellakin toivoo, että ei mene sinne viimeiseen peliin, koska se on niin kuin, vaikka tälleen niin kuin neutraalina ajattelee, että se on upea ottelu, että EIF ja Lahti taistelee niin kuin siitä, että kumpi karsii, kumpi säilyy, mutta se tiedetään myös, että siinä pelataan oikeasti ihmisten työpaikoista ja näin, niin ei sitä välttämättä niin kuin voisi semmoisena kivana asiana myöskään nähdä. Mutta EIFille nyt ensin viikonloppuna kotiottelu AC Ouluun vastaan, mä menen itse asiassa sen selostamaan, ja se on niin kuin, siinä voi jo ratketa se, että EIF putoo suoraan, mutta toisaalta AC Oululle ei tällä hetkellä mitään pelattavaa, pitkä vierasmatka taas tänne etelään, Ashley Coffey ei ole vireessä, mikä on niin kuin AC Oulun kannalta iso asia, niin en mä nyt mahdottomana näe, etteikö EIF voisi tuosta 3 pistettä ottaa. No, mä oon eri mieltä. Just tuossa kattelin vähän sarjataulukkoa, ja tuossahan Oululla vielä se panos, että nyt jos Mariehamina voittaisi omansa ja Lahti voittaisi omansa, niin siinähän se oikeasti niin kuin todennäköisyys, tai ei nyt todennäköisyys, mutta sitten Lahdella on EIF kotona, minkä he tietenkin budjetoi, että he voittaa, ja sitten AC Oululla olisi IFK Mariehaminan keskenäinen ottelu, niin kyllä mä niin kuin näen, että Oulu lähtee ottaa tuolta sen pisteet, ei niin kuin missään nimessä lähde neppailemaan tuohon peliin. Kaikki tietää, että jos on mahdollisuus olla semmoisessa tilanteessa, että viimeisessä pelissä ei ole enää mitään pelattavaa, sun ei ole pakko. Pakko ei ole ikinä kiva motivaattori, niin kyllä mä niin kuin näen, että Oulu on aivan tosissaan ja ottaa tuolta sen pisteen ja käynnistää bussissa säilymisjuhlat ja sitten viimeinen peli menee, miten menee. Joo, se voi ihan hyvin olla, ja se on ihan totta, että matemaattisesti se on edelleen mahdollista, että AC Oulu joutuu sinne karsintaan. Mutta ei se todennäköistä ole, kyllä me kaikki se tiedetään. Joo, kyllä. Mutta kaksi ottelua se niin kuin vaatii, EIFiltä vaaditaan nyt 6 pistettä. Jos miettii Lahden, niin kyllä niin kuin todennäköisempää mun papereissa on se, että EIF voittaa kotona AC Oulun, kun että FC Lahti voittaa vieraskentällä vahvan Knistanin tällä hetkellä, joka okei, heillä ei välttämättä ole enää niin paljon pelattavaa, siis puhutaan Knistanista, mutta kyllä he haluaa ottaa sen, niin kuin sen paalupaikan tästä alemmasta loppusarjasta, haastajasarjasta siihen euroopputurnaukseen lähdettäessä. Ei sillä nyt välttämättä isoa merkitystä ole, mutta mä en jaksa uskoa, että Jussi Leppälahden Knistan lähtee myöskään, niin kuin sanoit, niin neppailemaan tuohon näihin niin kuin kahteen seuraavaan peliin. He haluaa myöskin kehittää omaa pelaamista siihen euroopputurnaukseen. Joo, se mitä Jussia tuntee, niin ei varmasti, että siellä on niin kuin ihan täys asenne. Ehkä tässä semmoinen niin kuin mielenkiintoinen pointti, kun katselin noita pelejä ja sarjaohjelmaa, niin pitäisikö tämä toiseksi viimeinen kierroskin pelata samalla kellonlyömällä? Voisi pelata vaikka alempi loppusarja eka ja sitten porrastetusti ylempi loppusarja, koska tämähän on nyt aika nurinkurinen tilanne, että jos mietitään vaikka IFK ja Lahden tilannetta, ketkä luultavasti selvittää sen viimeisen karsian paikan, niin pelataan eri päivinä. Niin onhan siinä niin kuin ihan hirveä etu toisella joukkueella, kun tiedetään, että mitä tulosta pitää saada. Ja varsinkin kun mietitään myös maalieroa, muistaakseni Lahdella taitaa olla 1 maalin verran parempi, niin tällä hetkellä
se onkin, jos sä tiedät, että sä voit vaikka riskillä hakea sitä tasoitusta, että ei ole mitään väliä, että vienkö 5-0, vai onko semmoinen tilanne, että periaatteessa, no ehkä mä otan tästä se 1-0 tappion sitten ja en riskeeraa ja luotan siihen, että hoidan viimeisen pelin, niin ehkä se voisi olla niin kuin mietinnän paikka. Joo, mä oon vai, itse... Vai mitä itse mietit? Eikö siis, mä oon ihan täysin samaa mieltä just tänään, kun tota valmistelin tätä jaksoa tuossa noin ja kattelin pelejä, niin tota, tuli ihan täysin sama asia mieleen, että mun mielestä jo tämä toisiksi viimeinen kierros voihan tietysti olla, ja jos ja kun sarjajärjestelmä muuttuu, että tilanne on erilainen, että meillä ei ole tämmöistä tilannetta, että käytännössä jokaisessa ottelussa on aika iso panos nyt näillä niin kuin kahdella viimeisellä kierroksella, tai varsinkin nyt toisiksi viimeisellä kierroksella vielä, mutta niin kuin tässä kohtaa, niin mä oon ehdottomasti samaa mieltä, että lyötäisiin sunnuntaille kaikki pelit sunnuntaille sen takia, koska on aina mahdollisuus, että pelataan europelejä, niin kuin nyt HJK pelaa, niin lyötä sunnuntaille noi ottelut silleen, että haastajasarja aloittaisi esimerkiksi kello 14 ja mestaruussarja sitten joskus myöhemmin kello 17, kello 18, jotain tämmöistä. Ja sitten siinä olisi myös tämä, niin kuin, että tietysti hyvä päivä myöskin penkkiurheilijoille, mutta ennen kaikkea just toi, että kukaan joukkue ei saisi etua siitä, mitä just sanoit, että tiedetään, mitä muualla on tapahtunut, ja voidaan vähän niin kuin muuttaa sitä sen mukaan, että miten pelataan. Toki kaikkein helpointa kaikille, että hoidat oman homman, niin that's it. Mutta tosiaan jo voisi luulla, että se, että jos pelataan vaan mestaruussarja ja haastajasarja samaan aikana, niin se voisi olla ehkä jatkoa ajatellen se ideaali ratkaisu. Siinä kuitenkin niin kuin pelejä on sit porrastetusti ja riittää penkkiurheilijoille katsottavaa. Joo. Ja pitäisi muutenkin mennä urheilu edellä, että menkää sinne paikan päälle katsoa niitä pelejä, niin ei tarvitse murehtia sitten, että telkkarissa kerkeekö katsoa. Kyllä. Mutta jos puhutaan vielä Lahdesta, niin tosiaan, ja muistan silloin kuukausi sitten, kun katsottiin noita jatkosarjojen ohjelmia, niin puhuttiin Lahdesta just sitä, että heidän ohjelma on siinä mielessä hyvä, että he kohtasi jo sen toiseksi viimeisen, eli IFK:n kotona, he kohtaa viimeisen, eli EIFin kotona sitten päätöskierroksella. Muistaakseni mä ainakin nostin kanssa esiin sen, että toisaalta vieraspelit on aika hankalia, niin kuin ne on ollut FC Lahdelle koko kauden. Täällä chatissakin nostettiin, että Lahti ei voittanut vieraissa yhtään ottelua tällä kaudella. Nämä vieraspelit on ja tulee olemaan yksi heillä on jäljellä tässä kohtaa, se Lahden niin kuin kompastuskivi, että kun he ei saa sieltä pisteitä, Interi vastaan ei tullut pisteet, Oulu vastaan ei tullut pisteet, en usko, että tulee Knistani vastaan, niin sitten se paine jää sinne kotiin, että siellä pitää sitten pystyä. Toimittaa, kyllä. Niin. Mutta se on oikeastaan ihan sama IFK Mariehaminalla, että käsittääkseni he on voittanut EIFin SJK:n vierassa, ei ainakaan nyt tule muuta mieleen, ja sitten tavallaan IFK Mariehaminalla, niin EIFihan on sopinut tosi hyvin, siitä on niin kuin 3 voittoa otettu ja 9 pistettä. Että sitten jos mietit sitä IFK-tilannettakin, että nyt on kotipeli ja sen jälkeen on taas vieraissa, niin on kimurantti. on kimurantti, että vaikea sanoa, että miten siinä käy. Kyllä. Jos nyt katsotaan, jos kuitenkin mietitään todennäköisyyksiä tässä kohtaa, ei todennäköinen suora putoaja ja Lahti IFK todennäköisesti ratkaisee sen, kumpi joutuu sinne karsintaan, niin Lahti IFK, miten niin kuin sun puntarissa, niin kumpi tällä hetkellä tasapainoilee? No ja jos mennään ihan matemaattisesti ja sarjataulukon mukaan, niin onhan silloin IFK Mariehamina vahvemmilla. Et kai se nyt, jos jotain prosenttia pitäisi heittää, niin kääntyy sitten 60-40, että IFK Mariehamina säilyisi sitten suoraan. Kyllä. Joo, täysin samaa mieltä. Ja jotenkin selostin, okay, oli hyvin eri aika, mutta tuossa taisi olla kuitenkin aika lailla kevättä IFK Mariehaminan ja Interin välisen ottelun Mariehaminassa, minkä IFK voitti. Ja, eli heillä on kuitenkin se kokemus sieltä, vaikka oltiin hyvin eri tilanteessa, silloinhan Interillä oli tosi huono jakso menossa. Mutta mä en näe myöskään sitä nyt mahdottomana ton EIF-ottelun jälkeen. Okei, EIF ei ollut myöskään parhaimmillaan nyt IFK:ta vastaan, mutta että voi jopa olla, että niin kun IFK ratkaisee homman edukseen jo tulevalla kierroksella, eli voittaa Interin, ja he on turvassa.
ennen kyllä, viimeistä kierrosta. Kyllä, se on ihan mahdollista, että Interilläkin on paljon loukkaantumisia tällä hetkellä ja varmaan jonkunnäköinen ulospuhallus ehkä siitä kapin finaalin jälkeen kuitenkin, ja sitten nyt on paikka nuolla haavat ja kerätä itsensä sitten tuohon Europlayeriin, niin olisiko tämä vähän semmoinen niin kuin ohipeli, ja Niskakin taisi ottaa siinä sitten Lahteen vastaan varoituksen ihan lopussa, ja näytti, että ei ehkä saarireissu kiinnostanut, tai ainakin selostus siihen tarttuu aika vahvasti ja tälleen, niin voihan siinä olla vähän tämmöisiä elementtejä, että ei se Interille ole niin kuin millään mittarilla elämää ja kuolemaan peli, että kyllähän niin kuin IFK:lle tarjotaan siinä isoa mahdollisuutta, mutta en mä nyt näe myöskään mitenkään pois suljettu, että Lahti pystyisi ottaa sen tasuri. Ja sitten ollaan taas siinä tilanteessa, että jos IFK häviää sen viimeisen pelin ja Lahti hoitaa Eiffin, niin sitten se kääntyykin Lahdelle, mutta nämä on näitä. Kyllä. Ja toi on niin kuin jännä tossa, jos mietitään tota asetelmaa, että siellä on kaksi joukkuetta, jotka on varmasti eurolopputurnauksessa, eli Gnistan ja Inter. Sitten siitä voidaan keskustella, että onko heillä niin kuin kuinka paljon panosta heillä on ja kuinka suuri kiima on ottaa se, niin kuin se ykköspaikka siitä haastajasarjasta sinne. Ja sitten on nämä kolme, jotka taistelee niin sanotusti elämästä ja kuolemasta. AC Oulu vähän siinä välissä, vaikka niin kuin hyvin sanoitkin, matemaattisesti edelleen mahdollista, että he joutuu siihen karsintaan. Mutta AC Oulullakin on aika sillä tavalla niin kuin iso rooli tässä ja mä en millään jaksa uskoa, että nämä pelit menee nyt niin ristiin, että AC Oulu tuolta enää valahtaa sinne karsian paikalle. Että se on enemmänkin semmoinen niin kuin kiusaajan rooli tässä kohtaa. Ja se on niin kuin, ja tosiaan, kun se on nyt he kohtaa Eiffin vieraissa sitten IFK on kotona, niin kyllä siinä niin kuin AC Oululla on aika paljon sanavaltaa tässä, että mikä joukkue putoaa. Kyllä. Mutta se on niin kuin... Sitten niin kuin ehkä toinen keskustelu tohon liittyen tohon putoamistaisteluun on se, että kuinka huolissaan tarvitsee edes olla joukkueen siitä karsintaan joutumisesta. Muistaakseni mekin ollaan sitä aihetta tässä jossain kohtaa jo sivuttu, mutta jos mietitään, tällä hetkellä näyttää todennäköiseltä, että karsinnassa ykkösliigasta tulee vastaan FF Jaro. Se on mahdollista, että myös että se on KTP, mutta siitäkin ollaan paljon viisaampia tässä muutaman päivän sisällä, että kumpi se sieltä nyt todennäköisesti on. Joo, ja muutama tunnin sisällä. Siellähän on tänään Tepsi Jaro. Kyllä, kyllä. Samalla kun tätä nauhoitetaan, niin Tepsi Jaro on siellä, mikä voi ratkaista jo aika paljon. Mutta tosiaan, jos mietitään sitä, että niin kun ykkösliigajoukkue tulee sieltä, pelannut tietysti vahvan kauden verrattuna siihen, joka veikkausikasta joutuu sinne karsintaan. Mutta se tasoero on mun mielestä kasvanut. Mä koen tällä hetkellä, että se on kasvanut veikkausikan ja ykkösikan välillä. Se on ollut aina iso, mutta se on mun mielestä kasvanut. Ja sitten jos mietitään ihan puhtaasti sitä, että joukkueet, jotka nousi viime kauden jälkeen veikkausliikaan, eli Gnistan ja Eif, jos katsotaan ihan puhtaasti niitä joukkueita ja ketä pelaa tällä hetkellä. Gnistanissa ei ole yhtään avauksen pelaajaa, jos ei Joakim Latosta jollain tavalla lasketa, mutta hänkin on menettänyt sen avauksen paikkansa oikeastaan nyt tässä kauden aikana. Että hän ei ollut avauksen pelaaja koko ajan, mutta Gnistanissa ei ole yhtään avauksen pelaajaa viime kauden joukkueesta, jotka pelasi ykköstä kautta ykkösliigaa. Ja Gnistan säilyttää nyt selkeästi sarjapaikkansa. Eiffissä taas niitä ykkösliigapelaajia, ykkösen pelaajia on ollut tällä kaudella useita, jotka pelasivat viime kaudella siellä Eiffissä ja nyt sitten jatkaa liigassa. Niin onko tästä niinku, näet sä niinku saman niinku, tullaanko me samaan johtopäätökseen tässä asiassa? Joo, tämä on tosi hyvä ja mielenkiintoinen keskustelu, ja mä oon täysin samaa mieltä. Et siihen nyt on mun mielestä vaikuttanut Veikkausliigan osalta se, että TV-raha on kasvanut huomattavasti verrattuna ykkösliigaa. Sitten nämä solidaarisuusrahat on kasvanut myös koko ajan ja tulee kasvaa lisää, eli ykkösliigan seurat rahallisesti alkaa jäämään aika pahasti jälkeen. Ja oikeastaan riittää, kun katsotaan noita karsintojen historiaa, jos mennään vaikka 3 viime vuotta taaksepäin, niin tosiaan viime vuonna IFK Maarihamina pystyttiin hoitaa se Gnistan ottelupallo. Sitä ennen Lahti hoiti TPS:n, toki se oli tosi tiukka pari. Sitä ennen Oulu voitti Ropsin.
Ja tässä on nyt 3 vuotta putkeen menty silleen, että Veikkausliigan joukkue on hoitanut se. Ja yleensä kun pelataan 2-osainen ottelu, niin yleensä se parempi kuitenkin siinä aina sitten mankeloituu jatkoon. Mutta sitten kun siitä lähdetään vähänkin taaksepäin, niin se oli aivan 50-50 jopa. Ykkösdivarin joukkue voitti niin kuin useammin. Että siellä oli TPS ja KPV pyöritteli aina silleen kivasti toisia, että se joka oli ykkösessä nousi. Ja sitten muistaakseni 2017 Honka tiputti HIFKin. Sitten aikoinaan PK35 tiputti Kotkan. Mm. Ja se oli pitkään niin kuin 50-50, mutta kyllä mä niin kuin nyt näkisin, että se on alkanut repeämään. Ja just jos katsoo ihan kaikella kunnioituksella niin kuin Jaron rosteria ja pelaamateriaaleja, tulee sieltä sitten Lahti tai IFK Mariehamina vastaan, niin kyllä mä näkisin, että liigajoukkue on aika iso suosikki tässä. Mm. Tässähän nyt tosiaan, kun tehtiin sarjauudistusta ja tuli nyt on 10 joukkueen ykkösliiga, ja nimenomaan nämä uudistukset, niillä haluttiin vahvistaa seuraorganisaatioita, että olisi enemmän vahvoja organisaatioita. Tietysti tämä on nyt aivan liian lyhyt otanta, että me voidaan sanoa niin kuin mihinkään suuntaan oikeastaan, että minne ollaan menossa, mutta tällä hetkellä on jotenkin hankala nähdä, että sieltä alkaisi niin kuin nyt ne organisaatiot, jotka on ykkösliigassa, niin jollain tavalla selkeästi niin kuin vahvistumaan, että he pystyisivät haastamaan veikkausliigajoukkueita tai jotain muuta, että se menee melkein niin kuin päinvastoin. Ja tavallaan just toi, että TV-raha on tosi iso nyt veikkausliigassa, niin kuin sanoit. Sen lisäksi tulee vielä tämä UEFAn solidaarisuusraha, mikä tulee nyt kasvamaan merkittävästi, eli veikkausliigajoukkue tulee TV-rahaa ja UEFA-rahaa saamaan joidenkin arvioiden mukaan noin 800 000 euroa ensi kaudella. Eli se voi olla, että se kuilu kasvaa entisestään, ja se on niin kuin, se tässä on niin kuin huolestuttava, että jos mietitään sitä ykkösliigajoukkueiden ja veikkausliigajoukkueiden välistä tasoeroa, että kun se kasvaa koko ajan, niin kohta me ollaan siinä niin kuin lätkän puolella siinä tilanteessa, liigamestistilanteessa, että vaikka se sarja ei olekaan suljettu, niin silti se ero on niin valtava, että sitten mun mielestä pitää alkaa miettiä jo sitä, että pitäisikö se TV-raha, mikä periaatteessa niin kuin tulee siihen veikkausliigalle, niin pitäisikö se jotenkin saada jaettua niin, että se jaettaisi myös niin kuin ykkösliigaan, eli se menisi sekä veikkausliigalle että ykkösliigajoukkueelle se, niin kuin se TV-raha, että se polku tasoittuisi. Ei ehkä sama raha ykkösliigajoukkueelle, vaan että kyllä veikkausliigajoukkueelle pitää olla mun mielestä se etu, että sä oot päässyt siihen liigaan ja siihen asemaan, mutta että jollain tavalla tuota polkua pitää ja kohta alkaa tasoittaa. Joo, mä oon samaa mieltä, että onko se sitten jotain laskuvarjorahaa sille seuralle, joka tippuu, vai TV solidaarisuusrahoista vähän jyvittää ykkösliigaa, että mun mielestä kuitenkin kun kehitetään suomalaisten jalkapalloa, niin ei voida vaan pelkästään mennä aina se ihan terävin kärki edellä, että se kakkossarjataso on myös tosi tärkeä, ja niin kuin me nähdään nämä sarjauudistukset parin vuoden päästä, onko nämä ollut hyviä, mutta tälläkin hetkellä jo mulla on tiedossa 2 seuraa ykkösliigasta, jossa on palkat myöhässä, ja sitten kovasti rummutettiin tätä ykkösliigauudistusta, että seurat tulee saamaan enemmän TV-rahaa ja sponsorirahaa ja tälleen, niin mä kyseenalaistan tämän erittäin vahvasti, että mä haluaisin nähdä, tai sinne voi mennä joku varmaan soittaa Jaron toimistolle tai Järvenpäähän, että kuinka paljon te olette saanut sponsorituloja tällä ykkösliiganimellä ja niin poispäin. Et on se niin kuin vaikea sarjataso tällä hetkellä myös heille seuroille. Et tavallaan ehkä se solidaarisuus perustuu siinä, että niin kuin Suomi, me ollaan aika pieni maa, pieni liiga, me saadaan sieltä niitä isoja TV-rahoja. Totta kai niin kuin veikkausliigassakaan ei kylvetä rahassa, mutta jos sitä rahaa oikeasti alkaa tulla merkittävästi enemmän, ja se ei ole periaatteessa millään tasolla sen veikkausliigaseuran ansiota, niin pystyttäisikö sitä vähän jyvittää alaspäin, niin mun mielestä se on niin kuin hyvä idea. Mm, kyllä, ja mä ymmärrän sen, että totta kai niin kuin jos me mietitään sitä niin kuin veikkausliigaa, totta kai me halutaan, että meidän maan pääsarja on mahdollisimman hyvä, ja me halutaan, että meillä on niin kuin useampikin joukkue esimerkiksi Euroopassa, pelaa europelejä lohkot kautta liigavaiheessa. Nyt se on käytännössä ollut vain pelkästään HJK tässä, tai siis onkin ollut pelkästään HJK, mutta totta kai me halutaan, että meillä on 2-3 seuraa siellä, ja kun sitä rahaa tulee eteenpäin, niin todennäköisesti jossain vaiheessa, siis anteeksi enemmän, niin jossain vaiheessa se tapahtuu, että meidän niin kuin sarjan taso kasvaa, mutta pitääkö se tehdä sillä kustannuksella, että se kuilu kasvaa ensimmäisen ja toisen sarjatason välillä, niin mä en ole ihan varma, että onko se oikea tie.
Ja mä ainakin haluaisin nähdä, että Suomessa olisi mahdollisimman paljon pelaajia, jotka pystyisivät oikeasti olemaan ammattilaisena. Ja mä uskon, että se kasvattaisi myös Veikkausliigaa. Ja tavallaan niitä late bloomereita, jos sanotaan joku tällä hetkellä suomalainen, sä oot 24-vuotias, pelaat vielä ykköstä, et ole breikannut Veikkausliigassa. Niin käytännössä ykkösliigassa sä et voi olla ammattilainen, ihan parissa seurassa voi olla ja sun pitää olla niitä kärkipelaajia. Mutta monesti sitten sä joudut tekemään töitä, opiskelee, se on kaikki siitä urheilusta pois, kehittymisestä pois. Mutta jos mä väitän, että jos ykkösliigassakin pystyisi olemaan enemmän ammattilaispelaajia, niin sieltä voisi niin kuin myöhemmällä kielellä tulla ihan merkittäviä kehitysloikkia, ja tämmöinen pelaaja voisi pärjätä ihan hyvin Veikkausliigassa. Kyllä, kyllä. Ja vaikka tosiaan nyt niin kuin tässä käydään, niin kuin lähinnä me käydään nyt Veikkausliigaa tai Veikkausliigan kuukausikatsaus, mutta just niin kuin toi just mitä sanoit, niin ykkösliiga, niin kyllä mua niin kuin huolettaa tosi paljon, jos ajatellaan, että meillä on, siellä on käytännössä kaksi top 6 joukkuetta, jos on oikein ymmärtänyt, niin on niitä seuraajia, joilla on tällä hetkellä palkat myöhässä. Kyllä. Että se on niin kuin huolestuttava asia, ja kun tämä tapahtuu joka vuosi suomalaisessa jalkapalloilussa, että meillä on niin kuin Veikkausliiga-seuroja, ja meillä on niin kuin käytännössä siis niin kuin ensimmäisen ja toisen sarjatason seuroja, jotka on ihan valtavissa taloudellisissa vaikeuksissa, niin okei, varmasti seuroissa voidaan tehdä paljonkin asioita paremmin, mutta kyllä niin kuin niitä ratkaisuja pitää tulla myös jostain muualta kuin sieltä seurojen sisältä. Joo, ja siis ihan samalla lailla niin kuin Veikkausliiga saa solidaalisuusrahaa siitä, että he ovat olemassa. Eihän se yksittäinen Veikkausliiga periaatteessa ole tehty mitään paremmin, pysynyt sarjassa, ja sitten tulee enemmän rahaa, niin sillä samalla periaatteella, jos mä haluaisin nähdä, että pikkasen myös ykkösliigaseuroja avustettaisiin. Mm, kyllä, kyllä. No mutta tämä on mielenkiintoinen keskustelu, ja tästä tietysti voisi tehdä vaikka ihan oman jaksonsa, mutta hyvä, että mun mielestä tartuttiin tähän tässä kohtaa. Ehkä loppukaneettina nyt niin kuin tämä, mistä kaikki lähti, niin se ajatus siitä, että oli se joukkue sitten EIF, FC Lahti, IFK tai AC Oulu karsinnassa, niin en usko, että esimerkiksi FF Jarolla tai KTP:llä on palaa näitä joukkueita vastaan. No, kyllähän KTP nyt nousee, se on sanottava, niin kyllä ehkä me nyt puhutaan Jarosta sitten suoraan. Niin joo, kyllä se varmaan näin tulee käymään. Ehkä just se, että jos siinä sattuisi tulla se IFK Mariehamn vastaan, niin siellä olisi sitten se luonnon nurmi ja se on pikkasen ehkä huonompia syyskeliä tälleen, niin se olisi kyllä verinen suomen-ruotsalaisten derby se ottelu sitten. Kyllä, kyllä. Ja saa nähdä vielä pointtina, että siellähän Jarolla Tak Andreas Wiklöf lukee stadionilla, niin onko ne kyltit vielä sen jälkeen, jos tulee karsinta ja sattuisi käymään toisinpäin. Joo, ei siellä ja muutenkin siellä on paljon seurojen välistä historiaa taustavoimissa, niin se olisi kyllä mielenkiintoinen pari kaikin puolin. Joo, olisi mielenkiintoista nähdä, miten Jimmy Vark nukkuu yönsä. Just näin. Mut hei, mennäänkö sitten tonne mennään. Taisteluun, mestaruussarjaan, ja tosiaan mestaruus on kolmen joukkueen välinen tällä hetkellä. No sanotaan nyt se ainakin, että en muista ihan tarkkaan, en muista ulkoa, mutta ei meistä varmaan kumpikaan kyllä ollut sitä mieltä, että se tulee olemaan kolmen joukkueen välinen kuukausi sitten. No ei ollut kyllä, että Ilves on tullut aika puun takaa siihen, ja ehkä se on se hienous näissä niin kuin ylä- ja alaloppusarjoissa, että on nämä keskenäiset ottelut ja ne kun hoidat, niin sä pystyt imeä itse siihen ihan kantaan kiinni, ja senhän Ilves tuossa niin kuin teki. Kyllä, ja mieti mikä viikko Ilvekseltä, jos katsotaan tätä Ilveksen edellistä viikkoa, voittaa KuPSi ensin kotona 1-0, sen jälkeen HJK vieraissa 1-0, ja siis niin kuin noilla kahdella voitolla käytännössä täysillä mestaruuskamppailuun mukaan. Ja Ilves ehkä, no siis KuPSin ohella Ilves tällä hetkellä pelillisesti Veikkausliiga paras joukkue on ollut oikeastaan sitä niin kuin koko kauden, vaikka siinä alkukaudesta ei niitä voittoja tullutkaan niin paljon, mutta kyllä Ilvestä, Ilvest on ollut niin kuin hieno seurata. Se on tällä hetkellä se kuuma joukkue. Niin kuin ehkä KuPSin, tai siis no ei ehkä, vaan KuPSin ohella on se kuuma joukkue, ja esimerkiksi tuo edellinen ottelu HJK:ta vastaan, vaikka se päättyi vain 1-0, niin kyllähän Ilves oli siinä ottelussa aika selkeästikin mun mielestä niin kuin parempi joukkue.
Kyllä, mutta sitten just kun mennään vähän tulosten taakse, niin 1-0 nämä pelit on kääntynyt, eli pienimmällä mahdollisella marginaalilla, ja uskallan myös väittää, olen katsoa se Suomen Cupin finaali, siinä kaikki jatkoajat ja lisäajat ja varmaan jonkunnäköiset pienet juhlimat, niin kyllähän siihen näin Ilvekselle niin kuin tarjottiin. Se Kupsin peli tuli niin kuin niin hyvään saumaan kuin voi tulla, että jos Kupsi olisi päässyt siihen normaalilla valmistautumisella, niin uskallan jopa väittää, että tulos olisi ollut vähän erilainen, koska nyt teki ole aivan tasainen peli. Sano muuten mielipide, Kups käsittääkseni, tai siis mä olin koko ajan siinä oletuksessa, että kun Kups pelasi lauantaina sen Suomen Cupin finaalin, ja sen jälkeen he pelasivat tiistaina Ilvestä vastaan, niin mä jotenkin ajattelin, että Kups olisi panostanut tähän siinä kohtaa niin paljon, että he olisi viettänyt Tampereella sen koko ajan, mutta näin ei käsittääkseni ollut, vaan he lähti finaalin jälkeen Kuopioon pariksi päiväksi tietysti niin kuin joukkuessa ajalla läheisten kanssa juhlii sitä kautta mestaruutta, vaikka ei varmaan kauhean railakkaat juhlat ollut, mutta juhlat kuitenkin viettää aikaa niin kuin perheiden läheisten kanssa, valmistautuu kotona versus, että olisi jättänyt matkustamisen pois ja viettänyt sen ajan Tampereella, niin nyt on helppo tietysti jälkiviisastella, mutta että oliko toi sun mielestä yhtään yllättävää, että joukkue teki noin? Oli. Erittäin yllättävää. Mulla ei ollut tätä tietoa. Mä luulin automaattisesti, että toi Kups olisi jäänyt Tampereelle. Just kun katsoit, kuinka lähekkäin ne pelit oli, riippumatta siitä, että nyt sattuu olemaan jatkoaikaa tälleen, mutta mä luulin ehdottomasti, että Kupsi jää joka tapauksessa Tampereelle. Mun mielestä huono ratkaisu lähtee. Totta kai voidaan aina sanoa, että joo, kotisängyssä nukut paremmin ja tälleen, mutta silti se matkustaminen tossa ja tälleen, niin kyllä mä olisin niin kuin jäänyt ja pelaajan näkökulmasta. En tiedä, varmasti myös on, koska Kupsilla on rahaa panostaa ja hoitaa näitä, että jos pelaajat on halunnut ja he kokee, että se on ollut helpompi, niin mikä siinä. Mutta jos oma henkilökohtainen mielipide olisin ollut tuossa tilanteessa, ihan sama olisin kuin voittanut sen Cupin finaalin vai hävinnyt, ehdottomasti olisin jäänyt Tampereelle. Kyllä, joo. Toi oli mielenkiintoinen juttu ja näin mäkin tosiaan oletin, mutta sitten ennen Ilves-ottelua näin jostain Kupsin somesta, että siellä niinku valmistaudutaan Kuopiossa. Juhlittiin vielä. Ei sentään, tai ainakaan sitä ei ollut somessa, mutta en tiedä sitten kuinka. Mä ajattelin, että mistä tää sun tieto on ollut peräisin. Joo, ei, se oli en usko, että Honsu on ihan hirveästi antanut siinä kohtaa siimaa, että siellä on varmaan painettu aika pitkälti limpparin voimin, mutta tai mistä sitä tietää. Mutta joka tapauksessa niin toi on ihan totta, minkä sanoit, että se peli Ilvekselle tuli tietysti niin kuin hyvään saumaan. Kups oli rasittunut siitä Cupin finaalista ja joutui tietysti reagoimaan, kokoonpanokin oli vähän muokattu sen Cupin finaalin myötä. Täällä tietysti sanottiin myös, että Kups chatissa tuli viesti just, että Kups sai elokuussa myös suhteellisen ison edun siitä, kun Ilves pelasi europelejä ja Tukholmassa toisen osaottelun vain 3 päivää ennen Kuopion peliä, että siinä mielessä nämä niin kuin meni vähän niin kuin tasan tässä kohtaa. Kyllä, ja sitten tavallaan menihän tämä silleenkin, että jos miettii sitten, että Ilves joutui pelaamaan HJK:ta vastaan nopealla aikataululla, oli siinä muistaakseni nyt 1 ekstra päivä, mutta kyllä mä väitän, että jos sulla on ollut 3 päivää välissä ja vastustajalla vaikka viikko tai 5 päivää, niin siinä on myös jonkunlainen etu. Että kyllähän HJK:llekin tarjottiin aika hyvää ottelupalloa sitten voittaa Ilves, ja he ei sitä käyttänyt, että silleen niin kuin pitkässä juoksussa, kuka siellä ikinä nyt laittakin chattiin, nämä kuitenkin menee yleensä tasaan, jos ei sitä otteluohjelmaa niin kuin ihan kännissä laadittu. Kyllä. Näin se usein menee. Jos sitten katsotaan Ilveksen jatko-ohjelmaa, edelleenkin tietysti Ilves on siinä tilanteessa, että mestaruus ei ole omissa käsissä. Hienoa, että he on mukana siinä taistelussa. He pelaa Vepsuun vastaan vierais, SJK:ta vastaan kotona. Nämä 2 peliä ei ole helppoja pelejä kumpikaan. Ei todellakaan. Vaikka niin kuin Ilves on kovas vireessä, mutta ennen kaikkea musta tässä kohtaa tuntuu jotenkin, että toi VPS vieraissa, niin ja myös se, että mitä Vepsu pystyy esittämään SJK:ta vastaan, vaikka mun mielestä Vepsu ei ollut niin säkenöivä millään tavalla niin kuin SJK:ta vastaan, mutta se oli ehkä se niin kuin, he oli mun mielestä se Vepsu, mikä Vepsu oli viime kaudella, että vaikka he ei aina niin kuin hallinnut kaikkia pelejä todellakaan, niin he silti voitti jokaisen pelin käytännössä. Kyllä, joo, siinä oli taas tuulahdus vanhaa Vepsua, mikä oli mun mielestä jo HJK-pelissä, että kyllä, jännästi kyllä. Niin kuin VPS tuntuu olevan taas back in track, ja mä oon ihan samaa mieltä, että nyt testataan niin kuin Ilves oikein kunnolla,
koska nyt he on ekaa kertaa siinä tilanteessa, että heistä puhutaan mestaruuskandidaattina ja joku odottaakin jotain, niin tämä on niin kuin heille myös uudenlainen tilanne käsitellä. Et mä en niin kuin yhtään yllättyisi, jos sieltä Vaasasta tultaisiin jonkun ristituloksen kanssa takaisin Tampereelle ja sitten tietenkin KuPSilla on kaikki omissa käsissä, että se on erittäin mielenkiintoinen peli kanssa ja onhan Vepsulla siinä myös panosta, että sit jos katsoo SIK-ohjelmaa, eihän sekään niin kuin missään nimessä helppo. Ja VPS hoitamalla ton ja sitten Haka, niin kappas kummaa, siinä oltaisikin kolmantena, ja, neljäntenä, mikä on tänä vuonna ja tosi arvokas, koska pääset suoraan Eurooppaan sillä. Niin, tai siis siihen eurofinaaliin. Joo, sori, joo, kyllä. Joo, kyllä. Mutta siis se on arvokas se, että jos sä pääset siihen eurofinaaliin, niin sä et joudu tahkoamaan sitä polkua niiden niin sanottujen playereiden kautta sinne, vaan sä oot suoraan siellä. Niin se on nähty tässä vuosien varrella, että se on tosi, tosi iso etu. Mutta jotenkin edelleen, niin kuin sanoin tuossa, että toivoisin, että putoamiskamppailuratkaisut menisi viimeiselle kierrokselle, niin ennen kaikkea mestaruustaistelussa toivoisin, että se menisi sinne viimeiselle kierrokselle. Ja jotenkin, vaikka se on ollut hienoa nyt tässä viime vuosina nähdä, että HJK ja KuPS on pelannut sen niin sanotun finaalin aina niin kuin se viimeisen kierroksen ottelu, missä ratkeaa kumpi on mestari, niin jotenkin mä sytyn tosi paljon sille asetelmalle, että meillä on kaksi paikkakuntaa, jossa se mestaruus voidaan ratkaista. Ei tiedetä, että totta kai se pysti todennäköisesti, se matkustaa sinne Kuopioon, mutta se voi olla, että joku Marjamaa joutuu istumaan autoon ja porhaltaa aika kovaa vauhtia siitä Kuopiosta Tampereen suuntaan, jos käykin niin, että Ilves vieto homman. Niin jotenkin mulla on vaan se niin kuin toive jalkapalloromantikkona ja veikkausliigaseuraajana, että se menisi siihen, että me nähtäisiin se viimeisen kierroksen taistelu. Joo, en muista, milloin olisi niin kuin kolme joukkuetta ollut, ja Pepihän saa siellä sitten päättää, että lähdetäänkö Hornetella vai millä helikopterilla sitä pokaalia raahaamaan. Että se oli itse asiassa aika hauska uutinen Veikkausliigalta, ja mun mielestä aika nerokaskin. Aika paljon tuli varmasti pöytäkeskusteluihin lisää väriä ja Veikkausliiga esillä, niin se oli ihan hyvä veto mun mielestä. Kyllä, ja mun mielestä nyt tässä puolustusvoimat pitäisi niin kuin ehdottomasti valjastaa tähän, että sitten ei muuta kuin patsas Hornetin kyytiin ja Niin, Rissalahan siinä aika lähellä Kuopiossa. Kyllä, ehdottomasti, niin sieltä tuonne Pirkkalaan, kun sinne pystyy laskeutumaan Hornetilla, niin ei muuta kuin patsas sinne, niin saadaan Veikkausliiga taas hienolla tavalla otsikoihin, että se olisi ihan mahtavaa. Ilveksen asetelmia ollaan käyty. Nyt sitten tietysti tämä niin sanottu murheenkryyni, tämä HJK, mistä nyt aina tietysti osa tykkää, että siitä puhutaan paljon, osa ei tykkää, että siitä puhutaan paljon, mutta pakko puhua myöskin tietysti HJKsta. Heillä on edelleen se mestaruussauma totta kai olemassa, mutta jotenkin ehkä haluais niin kuin tietyllä tavalla sanoa, että eihän kyllä mestarijoukkueelta näytä tässä kohtaa. Niin, eikö mekin tuossa oltu kovasti pokaalia viemässä Pirkkalaa ja Rissalaa? Kyllä. Tuo se tadi siitä välistä, mutta joo, pakko olla rehellinen, että jos niinku HJK tuosta vielä taikoo itsensä mestareksi, niin onhan se käsittämätön suoritus, ja olisi hauska taas olla siellä KuPissa ja ajatella, tai niinku nähdä, mitä ne pelaajat kokee, mutta uskallan väittää, että ei sielläkään kyllä enää niinku kauhean moni usko siihen mestaruuteen. Ja nyt tulee vielä tänään Lugano ja Euroopeli ja sun muut, ja ehkä se ajatus alkaa sitten kuitenkin olla enemmän tuossa konferenssiliigassa, ja se on pelaajille niin kuin henkilökohtaisesti se paras näyteikkuna. Merkkaa paljon enemmän periaatteessa, kun voittaako seura mestaruuden ja tälleen, niin vähän ehkä tuoksahtaa sellainen, että nyt tietenkin tehdään parhaansa Veikkausliigan puolella, mutta se katse on sitten ja konferenssiliigassa, ainakin itse vähän sen ajattelen silleen. Ja mulla on jotenkin vähän semmoinen ajatus tuosta myöskin, että en ota niin kuin minkään joukkueen puolia tässä kohtaa tietenkään, mutta että mun ajatus on niin kuin se, että tai jopa semmoinen toive, että mä toivon, että HJK ei sitä mestaruutta voita, koska he ei kuitenkaan ole tällä kaudella kauhean montaa sellaista oikeasti ehjää 90 pystynyt esittämään. Mä niin kun jollain tavalla, vaikka seuraan paljon jalkapalloa, pidän itseäni kuitenkin jollain tavalla maallikkona siinä mielessä, että en ymmärrä läheskään kaikkia jalkapallon taktisia hienouksia. Joo, kyllä sä aika hyvin ymmärrät. Mutta mä en näe siinä HJK:n pelissä, kun mä katson, kun HJK:lla on pallo, niin mä en oikein ymmärrä, että mitä he yrittää tehdä sen kanssa.
niin kuin rehellisesti. Muuta kuin se, että sinne lyödään pitkään, mutta sekin näyttää niin, niin kuin järjettömältä. Että kun ei Lee Irvingkään ole kuitenkin, vaikka on suht isokokoinen pelaaja, niin eihän semmoinen target-pelaaja ole, kenelle sitä palloa kannattaisi päähän yrittää heittää koko aikaa. Et mä en niin kuin löydä niitä asioita, mitkä siellä niin kuin HJK:n pelissä toistuu. Ja sillä tavalla niin kuin semmoisia toimivia asioita, mitkä siellä toistuu. Niin mä toivon vaan, että nyt kuitenkin HJK on hyvin vahvasti yksilöiden, hyvien yksilöiden ja myöskin sen laajan rosterin voimalla mun mielestä tällä hetkellä edelleen mestaruustaistelussa mukana. Jos katsotaan, kuinka hyviä yksilöitä siinä joukkueessa on, ennen kaikkea tietysti kirkkaampana tällä hetkellä Lee Irvin, joka pystyy niin kuin käytännössä taikomaan itse niitä maaleja, jos saa pallon jalkaan boksin lähellä, ja sitten se, että HJK heittää niitä pelaajia vaihdosta kentälle, vaikka heillä on myös ollut nyt paljon ongelmia, niin kun on tullut loukkaantumisiin, mutta että heillä on kuitenkin sitä, niin kun he pystyy ratkoa niitä pelejä lopussa sen takia, että siellä on koko ajan heittää tuoret jalkaa sisälle. Mut mä toivon, että se ei nyt niin kun riitä HJK:lle, koska sitten se kertoo väärään meidän veikkausliigasta, että tolla reseptillä voitetaan se liiga, kun mä haluaisin, että sen voittaisi joukkue, joka on pelannut käytännössä koko kauden hyvää jalkapalloa, niin kuin KuPS ja Ilves on tehnyt. No joo, kyllä ehkä HJK on pikkasen niin kuin liikaa ollut yksilöiden varassa, että alkukaudesta oli Keskinen, joka kannatteli, ja nyt on ollut Lee Irvin, että ehkä se sopii enemmän semmoiselle keskikastin seuraa, että vaikka silloin kun Lee Irvin oli hakassa, niin tuommoinen pelaaja voi tehdä se ero ja nostaa keskikastin sijoista tappelevan seuraa ihan mitalleille europeleihin, mutta ehkä HJK:ssa se ei ole suotavaa, että se rosterin ja pelitavan pitäisi olla niin vahva, että vaikka onkin vähän poissaoloja tai loukkaantumisia, niin se kone jauhaa silti ne pisteet sieltä. Et siinä tavalla mä oon niinku samaa mieltä. Totta kai mä haluaisin toisaalta, HJK-fanit varmaan tästä eri mieltä, ja mun on vaikea sanoa, mikä on oikea tai väärä ratkaisu, mutta mä haluaisin nähdä myös Token silleen, että kun nyt se on tullut aina sammuttelemaan niitä tulipaloja, se ei ole ikinä kuitenkaan helppo kesken kauden, kun sulla ei ole semmoisia pelaajia, mitä sä oot itse sinne tuonut. Sä voit kauden aikana toki skoutata ja tuoda omia pelaajia isolla rahalla, mutta olisi niin kuin hauska nähdä, että toki saisi yhden preseasonin alle, saisi tuoda niitä omia pelaajia ja sen oman joukkueen, että mikä se lopputulema sitten on. En mä tästä pysty sanoa, onko se hyvä vai huono, mutta se olisi mun mielestä niin kuin äärimmäisen mielenkiintoista. Ja sitten me ehkä saataisiin niin kuin vastauksia siihen, että minkälainen valmentaja toki on tällä hetkellä. Joo, ja mä oon tossa samaa mieltä ja mä komppaan niin kuin jatkan vielä tota ajatusta, että nyt jos ajatellaan, että minkälainen turbulenssi HJK on käynyt tällä kaudella, kävi myös jo viime kaudella, jos ajatellaan, että Koskela sai lähteä ja tapahtui paljon asioita, ja tällä kaudella tapahtunut vielä enemmän paljon asioita siellä niin kuin toimistossa lähtien ja valmennus ja koko joukkue käytännössä uusiksi kesken kauden, niin mä niin kuin, oli se tulos periaatteessa, oli se tulos mikä tahansa, minkä Toke nyt tässä ja hänen valmennusryhmänsä ja hänen joukkueensa pystyy niin kuin, tuomaan, niin mä näen, että nyt tässä kohtaa ei ole järkeä lähteä sekoittaa sitä hommaa yhtään enempää siinä mielessä, että nyt taas vaihdetaan päävalmentaja ja sitä kautta lähdetään niin kuin rakentamaan uutta, vaan että nyt pitäisi niin kuin hetki vetää sykkeitä alas, että oikeasti että nyt on niin kuin käynyt semmoinen härdelli toimistolla, penkillä, kopis, joka paikassa, että nyt pitäisi niin kuin rauhoittua ja antaa oikeasti katsoa se yksi kausi, miten se meni, se lähtee niin kuin sitä kautta rakentaa. Ja sitten jos ensi kaudella ei tule sitä haluttua tulosta Token kanssa, niin sitten ottaa se uusi päävalmentaja sinne ehkä ja vaihtaa taas pelaajia tai jotain, mutta että mä en niin kuin näe, että nyt olisi niin kuin järkevää alkaa taas sekoittaa sitä pakkaa uudestaan. Niin, ja mitkä sitten vaihtoehdot? Pitää olla semmoinen joku varma hyvä kandidaatti, Valakari lähti tuosta Skotlantiin, ja ehkä jos pelataan vaikka Ilvestäkin sitten, moni ei taida muistaa, minkälainen oli Ilveksen alkukaus, että siellä oli aika moni varmaan Ilves-kannattajakin, tai en tiedä, ne ehkä ketkä näki vähän enemmän tuloksen taakse, ja niitä pelillisiä juttuja ne ei vaatinut potkuja Rantaselle, mutta uskallan myös väittää, että ei ne välttämättä niin kauhean kaukana ne potkut olisi ollut, jos niitä pisteitä olisi alkanut tulla, ja sitten taas kun olikin pikkasen enemmän sitä kärsivällisyyttä, niin lopussa kiitos seisoo, niin siinä niin kuin siihen peilata just toi HJK:n tilanne, niin mun mielestä olisi äärimmäisen mielenkiintoista, että Toke saisi jatkaa.
Että sitten ehkä niinku poistuisi niitä kysymysmerkkejä. Että sitten jos nyt ei jatketakaan kauden jälkeen ja tälleen, niin sitten voi aina sanoa, niinku, että joo, huonot pelaajat, tulin kesken kauden, sitä ja tätä ja tota ja kaikkea. Että sitten kun se on tavallaan oma projekti alusta asti, niin sitten ei ole niinku silleen tekosyitä, mihin vedota tai tällä. Ja sitten jos menee hyvin, niin kaikki kunniakin tavallaan kuuluu sille, kuka sen kauden on vetänyt. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan Tokellahan on soppari ensi kaudesta olemassa. Ja tota, nyt on sitten tietysti mielenkiintoista nähdä, että HJK:lla on iso rekry ton UTJ:n kanssa, urheilutoimenjohtaja. Se on käsittääkseni aika lailla loppusuoralla se rekry, mutta ei ole tarkempia tietoja nimistä, ketä pyöritellään. Se voi olla suomalainen, se voi olla hyvinkin ulkomaalainen. Ja sitten kun sinne tulee uusi urheilutoimenjohtaja, niin urheilutoimenjohtajalla pitääkin olla se oma visio, että mihin sitä lähdetään viemään sitä hommaa. Että se vaikuttaa myöskin sit hyvin paljon siihen, että jatkaako Toke ja minkälaisella mandaatilla hän tavallaan niin kuin tossa jatkaa. Että se tulee varmaan kertoa sitä aika paljon, kun tiedetään, että kuka se urheilutoimenjohtaja HJK:ssa on. Kyllä, ja sanotaan vaikka, että jos se selviää tässä lokakuun aikana, niin Suomen mittakaavassahan on aika pitkä aika rakentaa se joukkue, kun pre-season on niin saakelin pitkä. Et siinä mielessä HJK on ihan aikataulussa. Kyllä, kyllä. Ymmärrän sen niin kuin HJK-kannattajien turhautumisen siinä mielessä, että se niin kuin joka vuosi HJK:ssa odotetaan mestaruutta. On kuitenkin ylivertaiset resurssit muihin seuroihin nähden Suomessa, mutta ehkä just nyt tässä kohtaa niin haluaisin, samaa sanon, että haluaisin nähdä sitä, että tilanne nyt vähän rauhoitettaisiin ja ehkä se on sitten, jotkut sanoo sitten, että se on sitten välikausi, en mä tiedä, onko se, voidaanko puhutaanko nyt välikaudesta vai mistä, niin. Mutta että no, voiko HJK:ssa olla välikausi, niin. Mun mielestä ei voi. Kyllä, mutta odotetaan, mikä toi tulee olemaan toi UTJ-tilanne ja sitten varmasti niin kuin ratkee hyvinkin paljon, mutta että ei tuosta HJK enää mestaruuteen kyllä nousi. No, ihmettelen. Vaikka mä olin pari kuukautta sitten, mä haluan tehdä HJK-mestari. Mutta mielipiteitä on vaihdettu ennenkin täällä. Sen niin, takia se on tämä suola tässä lajissa tai urheilussa ylipäätänsä. Että takki jos kaikki menisi aina silleen, kun olisi ennakkoon allekirjoitettu tai tälleen, niin se olisi aika tylsää. Kyllä. No, HJK:sta Ilveksestä ollaan puhuttu nyt aika paljon, KuPSi vielä, ja KuPSia tuossa tietysti jo vähän sivuttiinkin siinä mielessä, että he nappasivat sen Suomen Cupin mestaruuden. Sä olit kans Suomen Cupin finaalissa. Joo, kyllä. No niin, me oltiin siellä molemmat, ei nähty, mutta siellä oltiin, ja hei, upea tapahtuma muuten, pakko sanoa, niin kuin mä oon sanonut sen aiemminkin täällä jo, mutta siis ihan siis todella hieno. Mä oon nähnyt useamman Suomen Cupin finaalin, niin toi oli hieno tapahtuma, missä mä oon ollut. Joo, mun mielestä niin kuin Olympiastadionilla on oma arvonsa, mutta jos se on liian tyhjä, niin se ottaa aika paljon siitä pois. Että tämän kokoinen stadioni oli mun mielestä aika hyvä tähän tapahtumaan. Ehkä sitten ainut on se ikuisuuskeskustelu, että pitäisikö Cupin finaali pelata vasta kauden jälkeen. Mm. Niin se on semmoinen, mihin voidaan ehkä miettiä, mutta ehkä sitä yleisöä ei tule niin paljon, mutta sitten taas sillä jonkunnäköisiä otteluruuhkia. Ehkä sitä edes, mutta se tapahtumana niin oli kyllä niin kuin mun mielestä kans hyvä, ja Tammela ajoi asiansa erittäin hyvin. Kyllä, kyllä. No mutta KuPS on Cupin mestari, ja muistaakseni sä sanoit viime kuukausi sitten, että KuPS voittaa ainakin yhden pystin, joten se meni jo oikein. Et muistaakseni et ehkä suostunut sanoa, että minkä, mutta voittaa ainakin sen yhden. Ja lähellä on nyt tulla se toinenkin. Ilvekselle tietysti tuli tappio ja siinä sitä kautta Ilves pääsi myöskin niin kuin mukaan tuohon mestaruustaistoon, mutta sitten jos mietitään tätä hakaottelua, niin en mä nyt sano, että se oli välttämättä niin kuin Ilvekselle helppo peli haka missään nimessä. Ottelu päättyi 2-0 ja se ratkesi vasta niin kuin siinä ihan lopussa, tuli se toinen maali, mutta se oli mun mielestä taas niin kuin semmoinen ottelu KuPSilta, että jos puhuttiin, että jos mä sanon, että HJK ei näytä mestarilta, niin mun mielestä KuPS näyttää mestarilta. Joo, se oli aika työmiehen vakuuttava suoritus niin sanotusti, että tehtiin tarvittavaa, ei hirveästi yli, mutta ihan hyvässä kontrollissa se peli oli. Totta kai siinä oli Hakalla
pienet paikan poikaset, ei siinä mitään, mutta en mä tiedä, tuommoista tasasta tekemistä, kun jaksaa sen koko kauden suorittaa, niin se yleensä mestaruus tulee. Ja tosiaan, mitä siihen viime jaksossa huutelin, mä sanoin, niin silloin taisin sanoa, että KuPS saa yhden pokaalin. ehkä mä sitä jo ihan vähän korjaamaan, että jos nyt sit pitää sanoa, niin kyllä mä veikkaan, että KuPS sit hoitaa myös ton veikkausliigat. Se on se mun veikkaus. Hei, jos mietitään KuPSin loppuohjelmaa, niin heillä on tosiaan siis nyt tänä viikon loppuna SJK vieraissa ja HJK kotona. Jos verrataan siihen tuohon Ilvekseen esimerkiksi tässä kohtaa tietysti, joka on se toinen kovin haastaja tässä, Ilveks oli se VPS-vierais SJK kotona, niin toi ohjelma kyllä kääntyy mun mielestä vähän Ilvekselle, eikö käänny? Kyllä se ehkä pikkasen kääntyy, joo. Kyllä, on samaa mieltä, mutta sitten taas, että mikä se HJK-panos siinä viimeisessä pelissä sitten on, niin Että jos siinä ei satu enää HJK:lla ole mitään panosta, niin sitten se kääntyy kyllä KuPSille aika vahvasti. Mm. Joo, se on aina niin kuin, se on mielenkiintoista, että miten se vaikuttaa tietysti niin kuin joukkueeseen ja pelaajat on yksilöitä, niin toisiin se vaikuttaa jopa hyvällä tavalla silleen, että jos se ei ole semmoista niin kuin, ei ole niin sanotusti, voi pelata tosi vapautuneesti, niin sehän voi niin kuin näkyä hyvin, mutta sitten taas, jos ottelu on semmoinen, että vaikka joutuu nopeasti taka-ajoasemaan tai jotain muuta, siinä on niin kuin haasteita, niin se semmoinen viimeinen puristus niin kuin saattaa jäädä siitä myöskin pois. Joo, ja kyllä mä sanoisin, että tässä laissa se motivaatiotekijä on kuitenkin aika iso, ja veikkausyhtiötkin jonkun verran kai sitä painottaa, mutta kyllä mä nyt silti näen, että HJK:llakin on sit iso panos vielä siinä viimeisessä pelissä. Tuntuisi oudolta, että jos tässä nyt asiat menee silleen, että HJK:lla ei ole iso panosta siellä Kuopiossa. Mm, kyllä. Nyt jos tässä kohtaa pitäisi lähteä niin kuin sanomaan, että miten tämä menee tämä loppukausi ja kuka tulee nostaa sitä pystiä, niin lähdetkö sä KuPSin kelkkaan? No kyllähän mä se tuossa paljasti, että on se lähettävä. Ja sitten just kun Tammelassakin pääsi aistiin, miten Pennanen ja otti sen joukkueen reppuselkään ja hoiti sen, niin olihan siinä kaikuja siitä KuPSin viime mestaruudesta. Niin kyllä mä nyt veikkaan, että KuPS se voittaa. Toi on nyt muutamastakin eri paikasta tullut, niin kuin sieltä joukkueen sisältäkin on tullut se, että nyt niin kuin nimenomaan Petteri Pennasesta ja hänestä niin kuin näkyy se, että hän ei niinku suostu häviämään sitä mestaruutta. Että se ei ole niinku vaihtoehto. Ja hän niinku piiskaa sitä joukkuetta eteenpäin. Ja se on ehkä mulla jopa jollain oudolla tavalla se kaikkein isoin syy, minkä takia mä näen, että KuPS tulee voittaa mestaruuden, on Petteri Pennanen. Just sen takia, että hän saa sen joukkueen piiskattua sillä tavalla, että se ei vaan häviä. Joo, ja onhan siinä niinku erittäin laadukkaita pelaajia ympärillä. Että se on KuPSilla vahva se keskiakseli, ja sitten tavallaan mitä silloin alkukaudesta jauhettiin joka kerta, että riittääkö KuPSi hyökkää se tälleen, niin nyt nämä uudet hankinnat kun on tullut, niin kyllä se riittää. Kyllä, kyllä. Vitsi, mä jotenkin niinku, olis niin mehukasta olla tuosta eri mieltä, tai siis nimenomaan sitä, että sanoa, että Ilves, ja monta kertaa me ollaan oltu eri mieltä siitä, että kuka se mestaruuden tulee voittamaan täällä, mutta en mä ehkä pysty olemaan eri mieltä, mutta se, niin kuin mikä on mun toive, jos puhutaan ihan toiveesta, niin on edelleenkin se, että viimeisellä kierroksella ratkaistaan vasta mestaruus, ja sen jälkeen mulla on aivan sama, kuka sen voittaa, kaksikosta KuPS Ilves. Olipa poliittisesti muotoiltu. Kyllä, mutta uskon myöskin, että KuPS tulee homman hoitamaan lopulta. Hyvä kommentti tuli myöskin chatin puolelle, että Tammela on muuten jo loppuun myyty tuohon 19.10. SJK-peliin, että lukuun ottamatta vieraskarsinaa, niin muuten, hieno juttu. Muuten niin toivotaan jo pelkästään senkin takia, että siinä olisi niin kuin Ilveksellä panos voittaa, tai mahdollisuus voittaa vielä mestaruus, että siellä pääsisi myöskin sitten täys Tammela ottelua jännittämään.
Mennään, katsotaan, hei, lyhyesti, nyt ollaan puhuttu nämä niin kuin pari asiaa tässä, putoamistaistelu, mestaruustaistelu. Katsotaan vielä lyhyesti toi niin kuin eurolopputurnauksen asetelmat siinä mielessä, että ihan vaan tälleen näin, jos ajatellaan, että kolme parasta nyt menee suoraan Eurooppaan, ajatellaan, että jos ne nyt on sitten KuPS, Ilves, HJK, neljäs pääsee siihen eurolopputurnauksen finaaliin, niin mikä... Me voidaan lopettaa se keskustelu siihen, että se ei kukaan neljäntenä menee Eurooppaan. Ei tarvitse mitään muuta, se on lyhyt ja purkissa. Ja mikä joukkue on neljäs? Se on sitten vähän vaikeampi, mutta kyllä nyt taas saa ihmeitä tapahtua, tai nyt ihmeitä, mutta SIK on siinä hyvä kaula, niin mä veikkaan, että se on SIK. Mutta se on se virallinen ennustus, niin kun se on niin iso mankeli, monta peliä lyhyen aikaa joutuu pelaamaan, että se kukaan neljäntenä, niin se purjehtii sitä Eurooppaa. Mutta olisipa hieno nähdä, jos ajatellaan nyt tässä noit joukkueet, ketkä siellä on. Jossain vaiheessa mä sanoin mä viime kuussa, että niistä menee Eurooppaan. Joo. Ja se olisi edelleenkin, se olisi tosi hieno nähdä, mutta tota, he joutuu todellakin niin kuin siihen mankeliin. Mulle käy ihan täysin, niin kuin, jos miettii Knistanin tarinaa tältä kaudelta, niin mulle käy ihan siis milloin vaan, että Knistan menee sinne Eurooppaan. Mutta tuossa nyt kun noita joukkueet katsoi, niin on se kiva nähdä siinä finaalissa myöskin Pohjanmaan derby. Olisi aika kovittu. Olisi semmoinen peli, että varmaan tässä Jyväskylästä ei niin pitkä matka ole, niin melkein olisi lähettävä katsoa sitten. Kyllä, ja sitten kun mietitään, että joukkueet maantieteellisesti lähekkään, niin siinä olisi jälleen niin kuin sauma loppuun myydyille peleille. Ois, tai niin kuin, että yleisö löytäisi niihin, niin se olisi kyllä hieno nähdä. Ja sitten kun mietitään vielä, että minkälaisia nämä Pohjanmaan derbyt on ollut tällä kaudella, tai että käytännössä aiemminhan SIK on ne vienyt, mutta nyt nähtiin sitten niin kuin Vepsu makseli kalavelkoja ihan urakalla, että jos niin kuin aiempien kohtaamisten perusteella olisi voinut sanoa, että SJK on edellä, niin nyt tuo edellinen kohtaaminen näytti sen, että ei se välttämättä olekaan enää. Kyllä. Et sitäkin voidaan hyvin toivoa sitä Pohjanmaan derbyä loppuun. Mitä muuten nyt sanot, että jos tässä nyt kuukausi katsaus, me ollaan aika paljon spekuloitu enemmänkin tulevaa, kun katsottu menneeseen, mutta syyskuu pelattu, niin löytyykö sieltä sun silmään jotain sellaisia pelaajia, jotka säväytti tässä kohtaa, nyt kun nauhoitetaan tätä, niin ei ole valittu vielä, tai ei ainakaan julkistettu kuukauden pelaajaa, mutta onko sä ehtinyt yhtään miettiä, niin kun, mikä sun ajatus olisi tosta? No, onhan niin kuin Ilves ollut hyvässä iskussa, että kyllä mä niin kuin sinne suuntaan sitä lähtisin tarjoamaan, että vaikka nyt tälleen nopeasti tuli mieleen, niin puhuttiin, että Ilves voitti 1-0, kaksi erittäin isoa peliä, niin Otso Virtanen, olisiko siinä yksi nimi vaikka, voisin heittää, että kyllähän se jostain kertoo, että nollat on pysynyt putkeen ja kaksi kärkijoukkuetta voitettu. Kyllä, kyllä. Hyvä heitto, ja ehkä Ilves KuPS-akselille se melkein niin kuin pitäisi heittää. Toki tuossa KuPSissa nyt vähän painaa se, että kun he voitti Suomen Cupin, senhän ei pitäisi niin kuin veikkaus niin kuin kuukauden pelaajaan painaa, mutta kun tässä puhuttiin Pete Pennasesta, niin jotenkin ehkä haluaisi häntä niin kuin nostaa sieltä, että miten ei välttämättä ole tehoissa näkynyt niin paljon, mutta just se niin kuin nimenomaan Veikkausliigan puolella, Suomen Cupin finaalihan ratkaisi, mutta Veikkausliigan puolella ei välttämättä näkynyt niin paljon noissa tehoissa, mutta että se miten hän niin kuin just piiskaa sitä joukkuettaan, niin ehkä se, ja sitten just niin kuin sama, että Ilves Sietleiristä niin kuin voisi useammankin pelaajan oikeastaan nostaa, miksei Virtasta tai puolustuslinjasta jotain pikkarasta, Jorginho on ollut tosi hyvä, kyllä. Jukkola, Akiniemi, Riski, niin siellä on kyllä paljon sellaisia pelaajia, ketä sieltä voisi niin nostaa. Mutta ei ole ehkä semmoista yhtä selkeää, jos joinain kuukausina on ollut joku tosi selkeä, niin nyt on silleen, niin kuin, että katsoo vaan joukkueet, mitkä on pelannut hyvin ja sieltä nostaa. Se kertoo, että kun nämä pelitkin on ollut niin tasaisia, niin ei ole tullut sitä, että joku on paukuttanut älyttömästi maaleja, mutta tuossa nyt heititte vaikka just Ilveksestä hyviä, Oiva Jukkola on ollut mun mielestä tosi hyvä kausi.
ihan niin kuin molemmat KuPSi ja Ilves keskikentän akselit, on se sitten Beteliä, Popovicia, Pennasta, alkaa olla aika makuasia sitten näistä pelaajista, että kenet hän haluaisi valita. Kyllä, kyllä. Hei, tuli hyvä kysymys. Kuka voittaa maalipörssin? No, sanotaan, että aivan sama, mutta ne europelin lopputurnauspelit ei saisi ikinä vaikuttaa siihen. Se on muuten tyhmä sääntö. Se on aivan tyhmä. Tekisi meille kiroilla, kuinka tyhmä sääntö, ja mä en niin kuin ymmärrä sitä. En vaan voi ymmärtää, että joku pelaaja voi saada periaatteessa 4 peliä aikaa voittaa sen maalikuninkuuden. Ei se varmaan olisi muusta kuin pöytäkirjasta, päätetään, että tälleen se muuten ei ole, ja sitten se ei olisi enää jatkossa. Kyllä, ja onhan siellä nyt, jos mietitään, niin just joku, jos ajatellaan noita joukkueita, ketä eurolopputurnaukseen menee, niin periaatteessa, no en usko, että Joakim Latonen tulee tekemään niin paljon maaleja, mutta tietysti niin kuin Jaime Moreno SJK:ssa, niin voi olla, että saa siitä niin, niin monta ylimääräistä peliä, että hän saattaa kyllä voittaa sen takia, mikä on sitten taas niin kuin tylsää, mutta et ehkä mun mielestä hassu enemmänkin ollut se, että se tuntunut vähän, että se ei oikein kelpaa kenellekään se maalipörssin voitto, että joo, kaikki vähän jollain tavalla hyytynyt. Halvalla. Joo, se on totta, että menee ehkä vähän halvalla. Kyllä, Siinä mielessä mielenkiintoista, koska maalimäärät on ollut kasvussa ja maaleja on tehty aika paljon enemmän kuin edellisinä kausina, mutta nyt ei ole sitten ehkä kuitenkaan löytynyt sellaista piikkiä 20 maalin miestä. Kyllä. Hei, yksi kysymys tuli mulle ennen tätä ohjelmaa, minkä mä halusin vielä nostaa tässä ja kuulla sun mielipiteen, nyt kun tässä vähän voidaan jo katsoa kauttakin kokonaisuudessa, kun ei ole enää kaksi kierrosta jäljellä, toki eurolopputurnaus ja nää, mutta että ei ole kauheasti jäljellä enää, niin toi paljon ollaan mun mielestä puhuttu, musta tuntuu, että tänä vuonna jopa enemmän kuin aikaisemmin, ja koko ajan enemmän määrin puhutaan tuomaroinnista ja tuomareista, johtuu ehkä siitä, että tuomarointia nostetaan aika vahvasti, ollut hienoja näitä ruudun klippejä, missä on ollut tuomareita mikitettynä. Sitten tietysti VAR on omalla niin kuin, tavallaan nostanut sitä tuomarointikeskustelua. Niin mitä sä sanot, tässä ollaan nyt kuultu kaikenlaisia, muun muassa Andy Smith ennen KuPS-Haka-ottelua, Andy Smith haastattelussa ei juuri mistään muusta puhunutkaan kuin siitä, miten Suomessa on huonot tuomarit ja kuinka paljon Haka on niistä kärsinyt, mutta jos aloitetaan vaikka sille, että kokonaisuudessaan, niin minkälainen kausi on ollut sun mielestä tuomareilta? No, tämä on vähän herkkä aihe, mutta en tiedä, katsoitko tuossa Inter-Lahti-ottelun lehdistötilaisuuden, niin siinä kanssa Duarte antoi palaa aika suoraan tuomarin työskentelystä. Niin, ehkä tuomarit on ollut sen takia nyt paljon esillä, että he on saanut paljon julkisuutta, ollut noin mikitetyt klipit. Sitten on tämä VAR-keskustelu, mikä niin kun linkittyy niin vahvasti tuomarointitoimintaan, niin se on varmasti pitänyt tuomareita myös aika paljon otsikoissa, ja sitten tietenkin tietyt tuomiot, että näistä se niinku koostuu, miksi tuomarit on ehkä saanut enemmän julkisuutta kuin aikaisemmin. Joo, mulla on ehkä itsellä semmoinen fiilis, että niin kun meillä on Veikkausliigassa, meillä on hyviä tuomareita, mä oon niin kun ihan puhtaasti sitä mieltä, mutta niitä on ehkä vähän liian vähän, tai siis sillä tavalla, että meillä on niin kun aika semmoinen terävä kärki, meillä on mun mielestä useampi hyvä tuomari tai sanotaan tuomarikolmikko, ne aika usein menee samoissa kolmikoissa ja sekin on vahvaa yhteistyötä, niin hyviä tuomarikolmikkoja on sieltä on niinku pakko nostaa, niinku mä haluan nostaa niinku ehkä jollain tavalla, mikä on vähän jopa aliarvostettu, niin Antti Munukka ei saa mun mielestä semmoista arvostusta, mitä hän ansaitsee, ehkä johtuen siitä, oli muuten hyvä Aition juttu Antti Munukasta, suosittelen kaikkia lukemaan, muutenkin Aiti on ollut tosi ansiokkaita futisjuttuja, mutta suosittelen lukea Antti Munukasta jutun, hän on todella hyvä erotuomari, hyvä kommunikoimaa, sitten kyllä mun on pakko sanoa kans Oliver Reitala, Peyman Simani, mun mielestä toi kolmikko on aika kovalla tasolla tällä hetkellä Suomessa. Kaikille tuomareille sattuu virheitä, mutta mun mielestä toi kolmikko on aika kova. Ja sehän näkyy myös siinä, että he on päässyt aika paljon viheltää myöskin Euroopassa jo. Joo, ja kuuntelijalle vaan paljastuksena, että laittoi mulle viestiä, että ketkä on mun kolmikko tältä vuodelta, niin sanoin saman kolmikon, niin en tiedä, käytitkö suoraan sen listan sitten tuohon
Että tota, näin se vaan menee. Ei, kun mä oon ihan rehellisesti, mä oon nimenomaan tota mieltä, mutta me ollaan samaa mieltä tästä asiasta. Niin, no mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, mutta niin. Tota, joo, mulla oli niin kuin näit sen listan, mitä kysyit WhatsAppissa, niin aivan sama lista ja aika lailla samoja perusteluja. Että mun mielestä joskus sivuttikin mun ukkaa aikaisemmin, että silloin kun liikauraa alkoi, niin oli hapuilevaa toimintaa ja huonoja vihellisyyksiä, mutta kehittynyt aivan pirusti. Ja se on niin kuin upea nähdä, miten voi kehittyä. Ja ihan niin kuin, en tiedä, onko liikan paras tuomari, mutta ihan terävintä kärkeä. Sitten ehkä vähän nuorempina nämä Reitala ja Peimani, niin tullut mun mielestä kans hyvin niin kuin mukaan tuohon. Ja tykkään heidän tyylistä. Itse asiassa tuossa olin katsoa sitä Cupin finaalia jalkapallon alumneen kanssa ja istui sitten vähän aikaa Tero Niemisen vieressä. Hänhän oli ihan ylivoimainen kaveri, että tota, oli mielenkiintoista keskustella sitten hänen kanssaan. Ja tota, just se, että mun mielestä on tärkeä tuomarina, joku on joskus sanonut, että sun pitää olla pelin palvelija, niin se kuvastaa sitä aika lailla, että mun mielestä tuomarin pitää olla niin kuin silleen nöyrä ja tietyllä tapaa niin kuin näkymätön, että jos sä otat liikaa roolia, niin mä uskallan väittää, että se kääntyy sua vastaan. Ja sitten se ihmisten käsittely, että miten sä käsittelet niitä persoonia ja ihmisiä siellä kentällä, niin se vaikuttaa tosi paljon. Ja se kenttää välillä aika taistelutanner ja myrskysää, niin kyllä sen tuomarin niin kuin mun mielestä pitää pysyä rauhallisena. Että jos se tuomari alkaa huutaa jollekin pelaajille, jotkut tuomarit käyttää vähän sitäkin, että kun pelaajat huutaa tuomarille, niin tuomari huutaa takaisin. Mutta mun mielestä se ei ole niinku ikinä toimiva tyyli, että tuomari pitäisi kuitenkin olla aina se diplomaatti siellä kentällä ja ottaa se tilanne haltuun. Ja jos tuomari on rauhallinen, niin se ehkä tarttuu. Vähän niin kuin joku Carlo Ancelotti valmentajana, se on rauhallinen, se tarttuu pelaajiin. Mä näkisin, että tuomareilla on niinku ihan sama juttu. Ja sitten niinku, jos sä pystyt nopeasti, lyhyesti, ytimekkäästi siinä tilanteessa perustelemaan sen vihellyksen pelaajalle, niin se toimii niinku aina. Ja yllättävän hyvä perustelu oli myös näin, että sori, mä en nähnyt. Ja siihen niin kuin pelaajana sä jäädyt ja ei siinä niin kuin voi hirveästi mitään valittaa, kun ei nähnyt, niin ei nähnyt. Ja kyllä se niin kuin pelaajanakin silloin ehkä tajut sen inhimillisen puolen, että se sivuraja meni niin kuin niin nopeasti, että sä olit itse siinä vieressä, tuomari ei, niin eihän sekään niin kuin voinut nähdä, että kummasta se kimpos. Että nämä niin kuin peruspalikat ehkä mun mielestä tekee sitten sen hyvän tuomari. Niin, ei kun mä, just toi oli mun seuraava kysymys, niin kuin, että kun sä oot kuitenkin huipputasolla pelannut, niin vastasitkin jo osittain, mutta että just ne, että mitkä sulle niin kuin tavallaan toimi, tai oliko joku semmoinen niin kuin tyyli, että mikä sai sut ehkä enemmän, niin kuin, että sun alkoi vaan vituttaa enemmän siellä kentällä, kun se tota, tuomari toimi jollain tavalla? No niin kuin sanoit just, että jos sä tavallaan aggressiivisesti vastaat, niin se ei mun mielestä toimi, tai sitten semmoinen niin kuin en kommentoi, älä tuu puhu mulle, älä kysy, niin se kertoo mun mielestä heti, että se tuomari on epävarma siitä päätöksestä. Niin se ei mun mielestä kans niin kuin toimi, että vetäytyy kuoreensa siinä tilanteessa. Tietenkään se ei ole niin kuin helppoa, niin kuin sanoin, niin siinä on aika iso paine. Se tuomari on yksin siellä, pelailla aina 10 joukkuekaveria siinä, mutta se, että jos niin kuin vetäytyy kuoreensa ja kipsaantuu siinä tilanteessa, niin se on niin kuin huono merkki kans. Et silloin vaan niin kuin se rehellisyys, jos sanoo, että mä näin sen näin, sit sä näit sen näin, ei siinä niin kuin silloin ole enää sit mitään muuta. Kyllä, kyllä. Mutta ehkä tähän nyt niin kuin vähän irallinen aihe tähän loppuun, mutta loppukaneettina just näin, että meillä on niinku, ollaan samaa mieltä siitä, että meillä on niinku hyviä tuomareita Suomessa, mutta on heilläkin on niinku varaa parantaa ja tota, että ei ne ihan aina tuulesta temmattuja on ne niinku valmentajien itkut, mutta ei ne välttämättä aina ole sit niinku ihan niin paikallaankaan niin kovat itkut, mitä ehkä välillä saadaan. Niin, ja kova armostus tuomareita kohtaan. Itse asiassa huikseen kävin tekemään sen tuomareiden testireenin tuossa vähän aikaa sitten, niin sen voi jokainen mennä kuntoliikkoon ja tekee ja katsoa, onko helppo. Uskallan väittää, että kauhean moni ei saa sitä tehtyä, että siinä saa niin oikeasti juosta ihan tosissaan. Kyllä, ja, kyllä. Ja sitten vielä viimeisenä, että meillähän nyt alkaa ihan kohta noin kauden pelaaja, vuoden tulokas, vuoden tuomariäänestykset, niin sitä me saadaan kohta se data, kuka on ollut pelaajien mielestä paras tuomari. Just näin. Niitä jäädään odottelemaan ja seurailemaan, mutta tota, hei, tässä kohtaa niin tämä oli tämän kauden viimeinen kuukausikatsaus, eli sitten kauden jälkeen, koska ennen kautta Velja Engströmin kanssa tehtiin ennakko, niin hänen kanssa vielä paketoidaan kausi kerran, mutta sun kanssa niin... Eli vähän parempi kaveri, okei. Okay. Mun mielestä olisi kiva, jos me jatkettaisiin tätä ensi vuonna. Mä en tiedä, mitä mieltä sä oot, mutta mä ottaisin sut myös ensi kaudelle. No, mä en tiedä, jos sulla on parempia kavereita siellä, kenen kanssa sä paketoit kauden ja teet ennakot, niin katsotaan. No katsotaan, ei, siis mä voin soittaa, on multa muitakin ex-pelaajia, niin katsotaan.
Mä soitan seuraavalle sitten. Mutta ei, tää oli nastaa ja kiva oli tässä olla mukana. Tykkäsin, että ihan mahdollista jatkaa yhteistyötä ensi vuonna. Hyvä, kiva kuulla. Ja tässä on nyt kaksi kierrosta jäljellä, niin mä aina kysyn tähän loppuun jotenkin, että mitä sä odotat, niin kaksi kierrosta plus tietysti eurolopputurnaukset ja nämä kaikki, niin joku semmoinen hieno loppupuheenvuoro vielä tähän. No yleensä mä oon sanonut vaan niin kuin hienoja pelejä, mutta kai mä nyt odotan sitten, että se Pete Pennanen nostaa sen mestaruuspokaalin käsille ja niin kuin en edes ajatellut, mitä sä sanoit, että se olisi kyllä hienoa, jos tulisi Pohjanmaan derby noihin euroloppupeleihin, niin siinä ehkä kaksi ja katsotaan se putoaminen ja karsinta, toivottavasti se ratkee viimeisellä kierroksella, niin siinä varmaan olisi mun toiveet sitten. Kyllä, kyllä. Hyvin, hyvin samoilla ajatuksilla lähdetään. Meidän pitää ensi kaudelle miettiä vähän enemmän, mistä saadaan oikeasti riitoja, niin eikö ne ole niin aina mehukkaita kuulijoillekin? Joo, me ollaan oltu vähän liikaa samaa mieltä kyllä tässä. Joo, mutta me ollaan oltu molemmat aika hyvin oikeassa myöskin, eikö niin? No joo, kyllä tuossa on niin kuin joku heitto, mitä tuli sanottua vaikka Jarkko Viskupsiin ja sitten heti siinä jossain jaksossa, että tulee hyvät europelit tänä vuonna. Okei, pelillisesti ei välttämättä tullut, mutta HJK taas lohkovaiheeseen ja Ilves meni aika pitkälle ja tälleen, niin ei sekään nyt niin kuin ihan huono ennustus ollut. Kyllä, kyllä. Hyviä ennustuksia, hyvä asiantuntija ollut tällä kaudella keskiympyrässä. Ja pistähän hei koodia sitten, jos olet Helsingissä päin, niin pidetään pikkujoulut. Ehdottomasti. No niin, kiitoksia. Kiitos. Moro. Moikka. Moi. Näin saatiin Veikkausliigan kuukausi. Katsaus, viimeinen sellainen pakettiin tälle vuodelle. Iso kiitos vielä Timi Lahdelle mukanaolosta tämän kauden aikana. Ja toivotaan, nyt otetaan tiukat neuvottelut Timin kanssa ja katsotaan, käytetäänkö optiota molemmin puolin myöskin ensi vuodesta, mutta mielelläänhän Timi pidetään täällä myöskin ensi kaudella. Mutta tosiaan tässä oli setti tälle viikolle. Ensi viikolla sitten jatketaan. Tässä on maajoukkuetaukoa tulossa ja myöskin voi olla, että seuraavassa jaksossa ja tiedetään, kuka on voittanut mestaruuden Veikkausliigassa ykkösessä, paljon on auki ja näiden asioiden ympärillä tullaan varmasti olemaan seuraavien viikkojen aikana, mutta nyt ei mitään muuta kuin oikein paljon kiitoksia seurasta. Nähdään kuullaan ensi kerralla. Moi moi!